Se ei yhtään kato, että onko tämä ihminen esimerkiksi, onko hän koulutettu tai onko hän varakas tai missä asemassa hän on. Että se, että jos hän ei niin kuin osaa käyttää näitä vehkeitä ja verkkoja, niin se aiheuttaa alemmuutta. Ja siitä pääsee eroon siitä tunteesta hankkimalla pikkuhiljaa niitä taitoja. Ja ei tarvitse haukata kerralla sitä koko valtavaa pottia, joista meistä kukaan ei sitä hallitse, vaan opetella ensin joku perustoiminto ja sitten sen päälle kasataan lisää sitä osaamista. Sä istut sen opastettavan kanssa vierekkäin ja katsotaan sitä samaa näkymää, niin sitten kun on saatu se hänen kysymyksensä selvitettyä, sähköpostitili perustettua tai sitten joku ongelma, tietoturva saatu siellä päivitettyä tai mitä hyvänsä. Ja sieltä tulee, vaude, nyt mä ymmärsin ja nyt mä sain tämän homman kuntoon, niin siitä lähtee hyvällä mieli molemmat ulos. Monesti se opastettava opettaa minua. Siis sillä tavalla, että hän onkin oivaltanut jotakin, että mä sanon, että mä en ole ikinä tullut ajatelleeksi, että tuon voi tehdä noinkin, tai tuollaista toimintoa kännykästä mä en olekaan ikinä löytänyt. Että tää on tämmöistä vertaisopastusta, toinen toistamme opastaen mennään eteenpäin.